Niin, Peter. Nice win for your team. Tell about a little bit feelings about that game. Yeah, of course. I think we obviously 1 point so in the start, so it's been a tough time for us, and we wanted more. So it was an important game for both teams, and I think it was strong to come back after their 2-1 goal. I think overall, I think we were a little bit better team. So I think we, in a way, deserve the win. But of course, anything can happen. Kemi is physical and strong in the second balls there, and always dangerous in the set pieces and the balls in behind. So we had to fight a lot today. But I thought overall, maybe we created a bit more their dangerous chances. And it was a nice and important victory for us. You have been difficult to start this season. What do you think that? The main reasons? Yeah, it's difficult to say. I think we've been well into the games, but we've been conceding too many goals. That's one easy factor, and hopefully we can turn it around and start to collect some more points. Niin, kiiton. 2-3 tappio niskassa. Joo. Miltä se peli tuntuu teidän joukkueella tänään? No, alussa päästettiin maaliin, niin se ei pidä mitenkään hyvältä tuntunut, mutta kyllä mun mielestä niin siitä herättiin aika hyvin ja saatiin peli käännettyä 2-1, mutta pitäisi vaan osata puolustaa tätä johtoasetta. Se nyt meillä on ollut ongelma ja en tiedä mitä siinä tapahtuu, mutta siitä pitää kyllä parantaa, että emme kun johdetaan 2-1-2 minuuttia ennen loppuun, niin ei me voida hävitä peli 3-2. Niin se on ollut. Niin kuin Jeppo Marjanhamillakin on hankala alkukausi, jos PSG Kemillä on. Mistä sä luulisit, että ne pääpiirteet tää johtuu? Tosi vaikea sanoa. Meillä oli tosi hyvä alkukaudi, mutta kaikki niin kuin tuntui tosi hyvältä ja tälleen. En mä tiedä. Vähän niin kuin ehkä vielä hakemista, kun on niin uusi joukkue ja kaikki. Ehkä ei ole vielä niin totuttu pelaamaan kaikkeenkaan yhteen. Että se on ehkä osa syy, mutta kyllä pitää vaan jaksaa painaa se täysin 90 minuuttia, kun tuonne 11 miestä laitetaan kentälle. Että sekin on niinku tärkeä osa, että pystyy. Mutta pärjätään tässä sarjassa. No mites sun oma peli tänään? Pyttyraati kuitenkin huomioi molemmat palkinnot pohkasit tälle päivälle. Mites sun oma peli tänään? No, kai se hyvin meni, jos kerran palkinnot sai, mutta ei se paljon nyt lohduta pelin jälkeen. Ei se, aina kun hävii pelin, niin ei se lohduta yhtään suoraan sanottuna. Ymmärrettävää kyllä. No mites, kun uutena olet sinäkin tullut tänne Kemiin ja vaikka Rovaniemellä pelattiinkin, niin mites olet joukkueen sisälle päässyt? No, mun mielestä olen päässyt niin hyvin kuin olen vaan pystynyt. Että tosi hyvin jengiläiset ottanut vastaan ja meillä on tosi hyvä yhteisenkin. Pitäisi vaan saada nuo tulokset nyt käännöksi. Olisi vielä parempi fiilis ja flow-tila meillä. Sitä kautta sitten raapii enemmän pisteitäkin. Miten se tuntui tämä taktiikka nyt? Tässä oli vähän muutoksia ja oli niin kolmeakin kärkeä ja vähän erityyppinen tuo keskikenttä. Miten se tuntui? No, mun mielestä ainakin tuntui tiiviimmän niin puolustussuuntaan. Vaikka nyt se päästiin 3 maaliin, mutta jotenkin se tuntui paljon kompaktimmalta. Ja varmaan puolustusuuntaan, että tässä on vähän paremmin, ettei vastustaja löytynyt yhtyy ehkä välejä meidän keskikentällä. Ihan hyvältä tuntuu. Eli onnistu se tuon tyyppinen suuntaus, jossa pelaajapakki on sinne suuntaan menossa, että tuossa olisi jo. Vaikea sanoa, mutta hyvinkin mahdollista kyllä. Oliko ensimmäinen liigamaali? Ei ollut, toinen. Onneksi olkoon. Kiitos. Paljon sulla ikä? 24. Just tullut Petra. Onneksi olkoon siitä. Kiitos. Ja sä oot jostain Helsingin liepeitä? Joo, mä oon Sipoosta, Helsingin lähtöä. Aha, Arkimovalta. Arkimovalta. Kiitoksia. Kiitos. No niin, jollei muuta kysymyksiä, niin 2-3 tappio. Minkälaisia ajatuksia tuon tämän päivän peli tuossa viivan rajan seudulla herätti tai katteletko? Harmittava tappio, tosi harmittava, että olisi vähän niin kuin toivonut tietenkin joukkueelle seuralle pojille vähän enemmän, mutta
aika tyhjentävä, tyhjä olo, kun kuitenkin kaikki oli aika lähellä ja niinku tuntui aika hyvältäkin välillä tuo pelaaminen ja se oli ihan hyviä aihioita, hyviä juttuja. Mutta tietenkin jotenkinhan tuo pitää oppia myös nauttia siitä tilanteesta, kun sä johat peliä, että muuten tässä ei ole mitään järkeä, jos et sä uskalla johtaa peliä ja pystyä myös pelaamaan siinä vaiheessa, kun sä johat 2-1 tai 3-2 tai 1-0. Muuten se on sama niin kuin heittää hanskat kehiin, jos ei semmoista tilannetta osaa nauttia. Se, että miten se tulee, miten semmoinen itseluottamus saadaan sitten, niin se on taas niin kuin pitemmän tien. Mut se vaan pitää saada semmoinen pelisysteemi ja semmoinen itseluottamus, se takaa sen, että silloin me johdetaan, niin lähempänä on se toinen maali meille kuin vastustajille se tasoitus. Ja siihen me pyritään, että tänään se harmittavasti muuttui vähän tuo pelistä, kun me päästiin 2-1 johtoon. Ja kuitenkin se oli meillä se toisen puolen alku, se oli ihan hallinnassa ja muutama paikkakin siinä oli. Et en tiedä. Ja tietenkin harmittaa, kun me ollaan varmaan Veikkausliiga yksi isommista joukkueista ja vahvimmista, NS-vahvimmista joukkueista, niin kaksi kulmamaalia päästetään, niin ei hyvä. Niin se on ollut tuo alkukausi muutenkin semmoinen kaksijakoinen, että eka peli oli ihan loistava ja sitten nyt nämä kolme muuta niin on ollut vähän hankalempia. Niin mistä se, onko se siitä joukkueen yhteen hitsautumisesta vai mistä sä luulet, että se pääpiirteitä johtuu, että tuommoisen 2-1 johtoasemasta, missä oli peli tosi hyvin hallinnassa, niin se sitten tulos on kuitenkin 2-3. No ne on monisyisiä, mutta sitten tietenkin yksi mikä sanoikin, niin täytyy muistaa, että siellä on 5-6 kaveria aloituksissa, jotka on tullut puolitoista kuukautta sitten tai sen välissä. Että sinnehän menee tietty aikansa, että mäkin löydän ne pelipaikat tuolla ja pelaat tuota, niin löytää toisensa. Ja se pelaaminen on sitten semmoista tasapainosta ja niin puolustus- ja hyökkäyssuuntaankin. Ja tänään välillä näytti ihan hyvältä siinä suhteessa. Ei se kuitenkaan, vaikka se on vaikka uusia pelaajia, niin kyllä jokainen on pelannut jalkapalloa niin kauan, että jos sä juhat peliä, niin sen pitäisi enemmän luoda semmoisia positiivisia tunteita kuin semmoisia pelkotunteita. Ja niitä ei voi hyväksyä meikäläinen eikä kukaan muukaan, että aletaan pelkäämään jossakin vaiheessa, kun johdetaan peliä. Että se pitäisi olla se boosti, mitä haetaan ja siitä pitäisi päästä niin kuin vaan nauttimaan enemmän ja voittaa 5-1, 6-1 näitä pelejä. Mutta niin ehkä se on taas semmoinen askel, mikä on sitten meidän otettavissa. Kiitoksia. Arvo herrat, onko kysymyksiä? No, tuntuu semmoista siltä. Minusta ainakin nyt näytti, että oli tämä 4-3 formaatissa, niin aika paljon tiiviinti mitä aikaisemmassa pelissä. Ja minusta oli paljon, vaikka tuolla oli mitä tahtia ollut erityisesti, niin oli paljon hyvää ehkä teemään, niin olta kohti miten vaan. No ihan samalla, siksi mä niinku, kun mehän nähdään aina tämä tulos ja nyt tämä tulos on mikä on ja se, niin, se harmittaa, niin kun se tulos se tuo sen hyvän itseluottamuksen, niin voit kysyä varmaan Ropsilta, että miltä heistä tuntuu nyt tämän jälkeen. Niin sitä mä olisin toivonut, että se olisi antanut edes sen tasapelipisteen, niin se olisi antanut sitten hyvän boostin tuohon seuraaviin voitoksiin. Mutta meidän pitää ottaa tämä, minkä sä sanoit, tämä niin suht hyvän peliin tuossa välillä, niin se pitää ottaa siitä sen siemen sitten tuonne eteenpäin. Ja me torstaina pelattiin tällä systeemillä, me huomattiin, että siinä on niin älyttömän paljon hyviä juttuja. Ja sen takia me kokeiltiin ja se näytti ihan hyvältä tässä, että varmasti on yksi systeemi, millä me tullaan pelaamaan. Siinä on esimerkiksi Mäkelä teki todella kuljaa työtä myös puolustussuuntaan. Kyllä. Ja pelkästään ne hyökkäyskohdalla. Ja nehän oli maalit ihan erikoisesti finaalisiin, niin kuin totesit, että pelaamaan ei hirveän paljon vaarallisia pakkanaaleja. No se, niin, se tässä niin kuin vähän. No sitä. Ja se oli ihan niin pirun hyvä. Niin ja erikoistilanteita, niitäkin. Joku voi sanoa, että harjoitteleeko ne ollenkaan, niin kyllä me harjoitellaan. Mutta miten ne sitten tulee tuohon peliin, niin eihän me voi päästä kahta maaliin tuolla joukkueella. Niin se tuntuu vähän käsittämättömältä, mutta nyt ne on päästetty. Ja toivottavasti taas opitaan. Mutta on tämmöistä raskasta puurtamista, kun kaikki pojatkin yrittää kaikkeensa, sitten kun se tulos ei tule sieltä, niin tässä, mutta sen takia me ollaan, yritetään olla vähän fakireja, että me saadaan tämä jotenkin käännettyä. Ja kyllähän me käännetään, eihän me ole vasta kuin 4 peliä pelattu. Että tässä on niin lähellä kaikki, mutta kun on niin paljon olisi ollut otettavissa enemmän, niin
Tänään se harmittaa, mutta huomenna se ehkä jo hymyy. Kupokarvi oli loistavan kova kysymys. Hyvä, hyvä pelaaja. Hyvä pelaaja, hyvä lisä tuohon meidän joukkueessa. Oliko Tanolla vissiin reisitellä? No pientä varmaan kramppia. No. Tuskin mitään hirveellä. Joo. Osinhan se siinä alkoi sitten näiden vaihtojen myötä vähän kipeämään. Niin. Harvalla on niin leveä rinkiä, että se ei sitä tulisi. Joo. Tästä